Mä oon oikeesti ottanut niin pitkään, että mä pääsen tekemään tän videon, joten mennään tänne mun toimistokoppiin ja aletaanpa kuvailemaan. Tänään me pyöritetään tota spinniä ja toi spinni päättää, että kelle me ostetaan kaikki skinit, mitä vaan kaupassa on myynnissä. Tää ei oo mikään kauhean halpa idea toteuttaa ja siksi mä oonkin iloinen, että me saatiin BookBeat tän videon yhteistyökumppaniksi. Muun muassa mun sähköskuuttireissulla tuli kuunneltua paljon BookBeatia. Esimerkiksi täältä näin kaksi ensimmäistä Harry Potteria. Tuo video lisätiedoissa on linkki, josta uudet asiakkaat voi 60 päivää maksutta kokeilla tota BookBeat-palvelua tai kuunnella 40 tuntia. Nyt laitetaan rullapyöriin. Meillähän näitä Brawlereita on täällä 82 kipaletta tätä nykyään. Mut ihan vaan, että saadaan tästä vähän mielenkiintoisempaa, niin mä poistan tosta rullasta esim. Kitin, jolla, no mulla on kaikki skinit täällä. Mun pitäisi ostaa tälle vaan tää jalohopee täältä. Sen lisäksi mä poistan tuolta nää uusimmat esim. Draco, joille yksinkertaisesti vaan ei oo oikein. Kai joku evekin pitää ottaa pois. Ei täällä oo mitään näillä joillakin. Joten otetaan vaan semmosia tyyppejä, joilta niitä skinei puuttuu. Tää tulee olemaan kyllä pelottavaa ja tää tulee olemaan kallista. Onneksi meillä on valmiina blingei, meillä on gemei, meillä on kolikoita. Mut kyllä me joudutaan taas täältä vanhasta kuluneesta lompakosta kaivelee viimeisetkin kolikot. Kyllä mua oikeesti vähän pelottaa, että tulee joku spaikki vaikka täältä. Tolla on aika paljon skinejä, mitä tuolla pitää ostella. Kuka muu olisi semmonen ollut tosi paljon? No Primo ainakin, mutta mulla on aika paljon myös niitä. Oo joo, ei Primo. Tää on 25 000 blingin skini. Mennään ton rullan pariin oikeesti. Mä en malta enää odottaa itse. Me ollaan nyt täällä sekavan rullan äärellä. Ja tehdäänkö vaikka niin, että mä pyöräytän tätä 3 kertaa. Sit niistä 3 tyypistä mä saan päättää, kelle mä haluan ostaa skinejä. Ja laitetaan ekan kerran pyöriin tää rulla ja katsotaan, mihinkä se pysähtyy. Ja se pysähtyy Jessin kohalle. Katsotaanpas Jessi täällä, mikä sen tilanne on. Täältä puuttuis 4 skiniä, okei, ei ois pahoin. 1500 blingiä, 5000, jalohopee ja skadi Jessi. Tää voisi olla ihan potentiaalinen. Ois se ihan hauskaa, että ois Jessille kaikki skinit. Tosin tässähän ei oo kaikki Jessin skinit, mutta tässä on kaikki, mitkä voi ostaa. Laitetaanpa rulla pyörimään uudemman kerran, katsotaan mitä me saadaan toisella. Sieltä tulee Belle? Jos nyt pitäisi veikata, niin Bellellä ei ole hirveästi skinejä. Belle ei mene jatkoon. Pyöräytetäänpä uudestaan tuota spinniä. Meillä on nyt Jessi siellä ja sitten me saadaan sinne Meg vai meneekö Amberiin? No Amberilla on ainakin se tilanne, että täällä olisi tosi siist, okei. Okay. Oh my god, no way. Täällä olisi 5000 blingin. 5000 blingin. Joo, 299 gemi olisi täällä, kyllä mulla olisi nekin. Amber, kuulkaas, pääsee tänne listalle. Ja spinnit pyörii 3. kerran, siitä lähtee, please. Ole joku hyvä, kiinnostava, hauska. Crow, vai meneekö Spikeen? Crowhun jää. No mikä on sitten Crowin tilanne täällä? Sieltä puuttuu, itse asiassa täällä olisi tosi hienoja skinei. Mutta tänne pitäisi kyllä gemei sitten ostaa ihan suoraan. Joo, selvä homma. Eiköhän me kuulkaas tämmöisellä rullalla sit päätetä, että kenelle me ostetaan ne kaikki skinit. Ja rulla lähtee pyöriin, please, ei Crow, ei Crow. Jessi niinku sitten meillä on luvassa. Tommonen ja sitten olisi tämmönen Tanuki Jessi. Ei kyllä mikään ihan superhauska jalohopee ja skadi Jessi. No, ehkä me mennään nyt tällä Jessillä sitten. Jätä videolle like, jos me saadaan tälle videolle 5000 likeä. Niin tehdään tämmönen uusi jakso. Ja katsotaan, kelle silloin pitää ostaa täältä kaikki skinit. Mä tarvin kyllä aina jonkun yhteistyökumppanin näille videoille. Kiitos BookBeat. Että me päästään ainakin aloittaa nyt tää sarja. Onneksi mä hiljattain sain tän Ritari Jessin. Tää on aika siisti ampuu tolla ihme varsijousella. Koska tää oli mun mielestä 5000 blingiä. Se tuli onneksi jostain megalippaasta. Kyllä tää myös meinaa sitä, että Jessi pitää sitten päivittää ihan maksimiin. Ei ehkä tällä videolla, mutta ja sit pitää vetää 500 drop-hyyn. Tehdään ensimmäinen ostos, olkoon se nyt vaikka sitten Varjo Ritari Jessi. Tästä lähtee mä ostan mieluummin blingeillä tosta noin. Ja sieltä tulee meidän ensimmäinen skini tähän jaksoon. Se kuuluu kans tähän Olipa kerran kokoelmaan. Otetaan käyttöön ja käydään testaamassa nopsaa. Koitetaan saada noi star dropit vaikka tällä videolla. Miltäs näyttää Varjo Ritari Jessi? Okei, se taitaa ampua vähän tummempaa nuolta, siltä ehkä näyttää. Mulla on sori vähän ääni mennyt, kun
oli just Assemblyt ja sitten Savossa vielä tapahtuma. Tsekataan ainakin näiden kaikkien uusien skinien tykit ja muutenkin, että miltä nää näyttää. Oh, mitä? Vahingossa tuhosin tuota Ashin noita hiirulaisia. Ja katsotaan, otetaanko tosta voitto muuten aika törkeällä tavalla. Kyllä otettiin. Näin me saatiin Jessiä kovaa vauhtia myös kohti 500 drophyy. Sillä on 415 nyt. Se on enemmän kuin mitä mulla on ikinä sillä ollut. Ja saadaan sieltä Stardroppi. Katsotaanpa sitten, mitä tykkää Brawl Starsi tästä mun ekasta skinihankinnasta. No tää oli vaan harvinaisen arvonen näin mä. No mutta tää olikin halpa skini. Täällä itse asiassa hirveen montaa skinia varmaan oo, joka maksaa vaan 1500 blingiä. Tai siis tasan 1500, kun jokut on 1000. Esim. Tää taisi olla 1000 blingiä, mutta tää oli 1500. Mun on pakko vielä tsekkaa nopeasti tää Ritari Chessi, et minkä... Ah, no tossahan se tykki näkyykin, ei mun tarvi katella sen enempää. Mut katsotaan nyt muutenkin, mulla löytyy perus Chessi, joka on tosiaan Pämin lapsi. Tämmönen nikkaro ja sillä on tuo reppu selässä, josta on itse asiassa on toi tykin kuva tuolla noin. Tommonen on normitykki, sit tulee tommonen pinkki lohikäärmetykki, sitten kesäjesi, sillä on tommonen keltainen kumiankka, ja tällä oli sitten, onks nää... Ei oo ihan, tällä on violetti tykki sitten tällä varjoritarilla. Nukke Jessillä on tommonen pinkki koira. Ja mitäs me sitten otetaan? Otetaanko tää 5000 blingin tyyppi? Tähänkin on onneksi blingit omasta takaa. Tanuki Jessi. Ja tästä se lähtee. 5000 blingiä. En todellakaan olisi halunnut tähän käyttää vapaaehtoisesti noita. Otetaan Tanuki Jessi käyttöön. Ja tää liittyy nyt sitten tohon kultainen kavaji kokoelmaan. Mulla löytyy pari muutakin täältä kokoelmasta. Tanuki Jessillä on nyt sitten reppukin erilainen. Sillä on tommonen puinen pyssy kädessä. Ja mä en osaa sanoa tosta tykistä kyllä yhtään mitään nyt teille, sori vaan. No miltäs näyttää Tanuki Jessin? Mitä se ampuu tammenterhoja? Ihan valtavan kokoisia. Mä tykkään kyllä tästä animaatiosta. Noi näyttää nimittäin siltä, että noilla osuu ihan super paljon helpommin vastustajiin. Ei se oo mikään juttu, että näissä olisi mitenkään isompi hitboxi tai osuisi helpommin, mutta se tuntuu siltä. Siis tää on joku orava Jessi, siltä vaikuttaa ainakin. Ihan sekopäisen kokoiset nää tammenterot. Mä en voi päästä niistä yli enkä ympäri. Kattokaa nyt niitä. Pakko sanoa, että mä en oo tätä Tanuki-skiniä nähnyt kyllä yhtään kenelläkään. Musta tuntuu, että Jessiin ei ehkä hirveen moni haluu laittaa sitten rahaa. Jessillehän on myös yksi pelin harvinaisimmista skineistä. Ne on niistä alkupään Brawl-passeista, jos nyt en ihan väärässä oo. Se näkyy tuossa näytöllä tällä hetkellä. Onpas itse asiassa mielenkiintoisia nää häviämisanimaatiot. Mä en oo ehkä nähnyt Jessiä ennen ilman tota lakkia. Nyt me päästään Tanuki Jessilläkin voittojen tielle. Laitetaan tonne noin meidän tykki. Siitä niin, come on, se oli helppo. Ja mä halusinkin tuolta noi tehtävät meille tehdyksi, niin me saadaan nyt sitten avattua täältä näin meille. Itse asiassa me saadaan 100 blingiä, saadaan vähän takaisinkin niitä. Ja sitten täältä 2000 kolikkoa vielä. Ja ei, nyt me saadaan tää spray. Tää on kyllä yksi pelin hauskimmista spreistä mun mielestä. Ja pari sataa krediittiäkin tosta jo. Ei kyllä nyt mitään. Siitä lähtee nyt sitten Stardroppi tän skinin kunniaksi ja pysytään jälleen harvinaisessa. Ei saada mitään parempaa. Johan on kumma juttu. No, otetaan tuolta jokaiselle skinille kyllä ihan oma Stardroppi. Mitäs täällä sitten on luvassa? Meillä on nyt sitten kaksi skiniä täällä enää. Skadi Jessi. Mä en oo tätä nähnyt todellakaan ainakaan kellään. 199 gemiä menee nyt tänne, koska sitä ei voi blingeillä ostaa. Ja sieltä se pamahti. Pohjolan tarut, nää on näitä uusia skinejä. Ja se näyttää tolta. Pakko sanoa, että ihan super hieno toi tykki. Se on koira tai mikä ikinä onkaan, joku taruolento. Tsekataan harjoittelualueella, miltä Jessi tuntuu tällä. Mä tykkäsin tosi paljon noista tammenterhoista, mutta tää animaatio on vielä siistimpi. Wow! Tommosia ihme mitä noi edes on? En mä tiedä, jotain kristallikuulia tai jotain tähtiä lentelee. Ja sitten tykin kun laittaa tohon, se on toi koira ja se näyttää siltä, että se tykittää kauheen kovaa. Mutta niin, toi on aikaisempikin tykki tykitti. Se oli pikainen tsekkaus Skadi Jessistä. En ois ikinä hommannut kyllä tätä skiniä ite, mutta tää on siinä hauskaa. Tulee hommattua skinei, mitä ei muuten tulisi hommattua. Vihdosta viimeen, tällä lailla me saadaan tällekin skinille voitto. Laitetaan tykki vielä tonne noin ja samalla tärähti maali. Kyllä siitä sai kaukaa hakea joidenkin pottien keskeltä, mutta sieltä se tuli. Te ootte ehkä tässä kohti ollut sieltä, mitä ihmettä, miksi tähän on pitänyt saada joku yhteistyökumppani tähän videolle, niin te huomaatte sen kyllä kohta.
vielä ei ole mitään hätää. Ollaan pystytty ihan hyvin omista gemivaroista ja kolikkovaroista ostelemaan kaikki ja totta kai siellä oli puskassa Lili. Tämän matsin kautta me saatiin voitto ja nyt tulee sitten star droppeja taas tähän väliin. Siellä tulee superharvinainen tolla lailla, yes. Sitten meillä tulee täältä vielä 100 plingiä. Avataan toi stardroppi ihan just. Mutta nyt kattokaas, tätä mä oon meinannut tässä hetken aikaa. Elikkä nyt kun me mennään tänne skineihin, me ostetaan mun ensimmäinen jalo hopea skini ikinä. Ja nyt kun tää tästä lähtee, mä en olisi ikinä uskonut, että tää menee Jessille. Näin mun mielestä on mitenkään hirveän hienoja edes. Sieltä se pamahtaa, mun ensimmäinen jalo hopea skini. Otetaan se käyttöön, sen jälkeen täällä avautuu jalo kulta Jessi, joka maksaa 25 000 kolikkoa ja mulle ei todellakaan oo kun 7 000 kolikkoa vähän alle. Siinä se kimaltelee hienosti. Mennään harjoittelualueelle vähän kattelee tätä. Tähän ei muuten ero Jessistä mitenkään, paitsi että tää on vaan hopeinen. Kerro kommentissa, onko sulla mitään hopeista tyyppiä. Sitten heitetään tuohon tykki, niin sekin on vielä hopeinen. Ei ammu mitään erilaista, ei mitään ihmeellistä muuten tapahdu tässä tyypissä. Mutta tää on vaan täysin hopeinen ja kimalteleva. Siellä on katsojakin tullut jo paikalla sillä, että mitäköhän toi Prano nyt tekee? Se on Jessillä vaan harjoittelualueella. Kaikki näyttää ihan normaalilta, paitsi että se on hopeinen. Nyt meillä on jalohopea Jessi. Meidän pitäisi saada se jotenkin vielä kultaseksi tosta. Ja sit meillä on kaikki Jessin skinit. Tää seuraava stardroppi saa nyt kertoa mulle, kuinka järkevä veto tää nyt on, mitä mä seuraavaksi tuun tekeen. Ja tää on näin mä ei huonoimmasta päästä, mutta aika lailla huonoimmasta. Hankin vielä 1584 jalokiveä, niin voi ostaa puuttuvat kolikot. Ja me kaikki tiedetään, että nämä jalokivet ei oo mitään halpoja. Mä ihan ekaks otan tonnin täältä Glansille taituruuspolulta. Ja mä sitten katon vielä, et pieneneekö tää tarvittava jalokivimäärä paljonkin, kun mä saan noita kolikoita lisää. Viimeksi me tarvittiin 1584, että me saadaan tää. Nyt me tarvitaan itse 100 vähemmän. Okei, no siis 100 varmaan se ainakin, että gemei me tarvitaan. Siitä nyt ei pääse yli eikä ympäri. Ja kai se on tartuttava sit tähän jalokivitarjoukseen, mikä täällä just nyt on. Saa 10% ekstraa. Ja näin. Nyt meillä on taas ostohousut jalassa, niin kuin oli tollakin videolla. Tätä ei pidä ottaa kuitenkaan tavaksi. Me saatiin täältä nyt 250 blingiä, XP-tuplaa ja tehopistettä ja stardroppia vielä bonuksena. Sieltä tuli 1000 gemiä. Tuplaajii, tää tuntuu silti pahalta, vaikka meillä tässä nyt yhteistyö onkin tällä videolla. 100 kolikkoa, yes. Tää oli ihan superhyvä, just tätä mä halusinkin tuolta. Jahas, mitä se Jessi siis tässä vaiheessa sit sanoo? Jos mä ostaisin ton, pitäis saada vielä 419 jalokiveä, tai sitten kolikoita jostain, kauhee läjä. Täältä saadaan taas 1 000 lisää. Yritän säästää kaikella tavalla niitä gemei ja mun omia rahojani. Täältä näin Chucki saatiin taiturus taso 1:lle. Ja mä opin pelaan oikeastaan tällä myös samalla. 1000 kolikkoa, katsin, kiitos. Se meinaa, että me tarvitaan nää 319 jalokiveä, niin me saadaan kultainen Jessi. Innostuin tuossa hiukan pelailemaan. Me saatiin Nanille täältä nyt taituruus. Me saadaan täältä, hetkonen, avauduhan nyt, 750 kolikkoa. Ja sitten kuulkaas otetaan täältä näin passista, ainakin noi krediitit, no otetaan noikin tosta talteen, miksi ei. Ja sitten nyt otetaan noi blingitkin ja sitten nää gemit täältä. Nää oli kova juttu, 30 gemiä napataan täältä meille lisää. Ja sitten 2 star droppia. Toivotaan, että täältä tulee rahaa, kolikoita, massia, pätäkkää. Ja ei tullut tosta, mut nyt tulee sit kauhea määrä, please. Tulisiko joku 200 kolikkoa, 100 kolikkoa? No se jeesaa, se poistaa varmaan ehkä 10 gemiä täältä, mitä Jessille tarvii. Ai, kyllä on yksi kultainen skini äärettömän kallis. 204 jalokiveä vaan puuttuis. Ei tässä auta muu, mun on pakko kaivaa ne täältä evestä pihalle varmaan noin, joo. Ja sitten tosta mortiksesta. Mä yritän välttää nyt lisää ostoksia. Onpa hauska, että mun ei ehkä tarvi ostella enempää. Katsotaan mitä tapahtuu, kun mä hommaan tuolta vielä 2000 kolikkoa meille. Oon pelannut ihan super pitkään nyt, mutta me saadaan täältä otettua Mortikselle 1000 kolikkoa. Ja milles muulle me saadaan? Niin joo, myös Evelle täältä 1000 kolikkoa. Ja katsotaan mihin tää nyt vie meidät täällä. Täällä on Jessi, sit mennään tänne kultaseen skiniin. Siis 4 jalokiveä! En varmana maksa 4 jalokivestä. Miten mä saisin ne? Ei himputti sentään. On se pakko Bonniellekin ottaa sitten tuo taituruus 1.
Mä en saa ikinä tätä videoa lopetettua. Täältä tulee meidän viimeinen voitto, mitä me tarvitaan. Hypätään vaikka tonne noin. Ihan sama, ei oo mitään väliä. Tosta ehkä tiputetaan vielä joku. Ei haittaa, saatiin me yksi. Nyt me saadaan bonnia täältä ykköstasolle. Ja näin, meidän pitäisi nyt pystyä saada kaiken järjen mukaan hommattua täältä Chesille se skini. Tässä menikin melkein 4 tuntia yhteensä. Kun mä en viittinyt ihan suoraan vaan ostaa tätä, joten nyt mä painan tosta noin. Käytetään mun kolikot, kaikki 12 000 ja mun gemit, et me saadaan jalokulta Chesi täältä. Ja sieltä tulee meidän ensimmäinen kultainen skini ikinä. Otetaan se käyttöön ja kiitos vaan sen hyrrän. Meillä on nyt tämmönen skini. Mennäänpä harjoittelualueelle. Huhhuh. Tää vaati kuulkaas aikaa, hikeä ja kyyneleitä. Aika montakin kyyneleitä. Laitetaan vielä kultainen tornikin tohon ja ai, hyvältä näyttää. Mut ei tää nyt oikeesti, vaikka hyvältä näyttää, loppujen lopuksi niin kummonen setti oo. Joo, mutta mä tiesin, että sieltä pitää kyllä jalokultaskinikin hommaa sille, kelle ikinä me tää haaste tehdäänkään. Ja siinä se nyt on. Katsotaan vielä täältä tää kokoelma. Siellä on nyt 1/79. Siis voisi oikeastaan sanoa, että yhden tämmöten jalokultaskinin hinta on yli 100 €. Se on ihan sekopäinen summa. Saa nähdä, milloin tulee meille seuraavat jalohopeet ja jalokullat. Chesi sai nyt kunnian olla mulla se ensimmäinen kultaskini. Näyttää se hyvältä, kattokaa kun se kimaltelee tossa. Pitäisköhän mun laittaa se kulkaas tänne näin. Laitetaan, eli sinne voitte mennä mun profiiliin ihastelemaan tätä tyyppiä. Hei katoha, me saatiin täältä 300 kolikkoakin vielä. Tää jeesaa, saatiin jotain vähän takaisinkin. Kiitos paljon kun katsoit tän videon. Muista jättää like tälle, käy testaa hei tota BookBeatin tarjousta. Se 60 päivää on tonne elokuun loppuun, se on toi Back to School -koodi. Mut sitten jatkossakin, jos sä katsot tätä vaikka syyskuussa, niin siellä on linkki, jolla voit testaa joku 45 päivää sitä palvelua. Kiitos paljon teille, kiitos BookBeat. Lähetään nyt meneen täältä, nonni moro.